Oho, kuka tuli kuvaa? Ollaan tässä aika keskustassa. Käydään tuossa Riemukaarella. Sunnuntai-ilta ihmiset paljon kulkee täällä puistossa. Tässä voi sanoa, että me ollaan suunnilleen Kisinaun sydämessä. Tämähän on tunnettu siitä, että täällä on niin kuin pinta-alaan nähden kai eniten puistoja, ainakin joidenkin lähteiden mukaan, ja niitä siellä riittää. Mutta tämä sydän on tämä Riemukaari. Katsotaan vähän tarkemmin sitä. Mä en ihan tarkkaan tiedä. Tässä on joku esiintymislava ja onks tää sit parlamenttitalo tässä takana? Kyllä. Mennään tuonne italialaan. Se on tuolla. Päästään kai kadun kautta. Mennään tonne. Allora, no niin, no oikein kiva tämmönen italialainen Sisinaun, eiku Kisinaun tämmönen pieni ravintola pienellä Camparilla. Tykkään kyllä kovasti. Tää on aika monimuotoinen kaupunki. Täällä on vähän köyhempää aluetta ja sit vähän tämmöstä äveriäämpää aluetta. Ja lämpöä varmaan 38 edelleenkin. Ei niinku tarvii palella.
suosittelen. Mäkin olen siis matkustanut ympäri maailmaa, mutta ei tällaista iltakuumuutta ole missään. No, ensimmäistä kertaa. No mulla on kans. Ja vaikka ollut Kreikassa, että se on ihan erilaista se kuumuus. Uskomaton. No ei tarvi valittaa, että on kylmä. Ihmiset täällä istuskelee kuumuudessa. Heat of the night. Puiston penkeillä. Se on kauhean ikävä muista itsettään huomaa, mutta se yrittää sille ulos ihmistölle. Siellä on se tarjonta.